ei, aika sekava peli. Välillä helvetin vaikeeta ja välillä tota, ihan hyviä jaksoja tokalla puolella, kun saatiin tehtyä pari maalia, niin pelattiin jopa ajoittain aika hyvin ja sitten välillä tota, sitten sai tehtyä kaksi maalia tuli tasoihin, niin sitten ehkä vähän iski taas paniikki, että mitäs nyt, että tärkeintä saatiin tehtyä voittomaali ja 3 pistettä. Joo, mistäs tää sekavuus jo? En osaa nyt näin äkkiseltään sanoa. Tietty rutiini on aika iso juttu siinä. Sitä vähän puuttuu, kun minkä nuorella joukkueella mennään, niin tota, sitten meillä tulee vaikeita äksejä ja mistä pitää vastustaa selviytyä. Oli kyllä sekava peli, niin kuin Lassi sanoi. Joo. Tota, hyvinkin ristiriitaiset fiilikset pelin jälkeen, mutta tietysti helpottunut, että me voitettiin kaikesta huolimatta. 40 minuutista pystyttiin aika pieni osa tekemään tänään niitä asioita, mitä oli tarkoitus tehdä. Se kyllä riitti onneksi voittoon tänään, mutta tästä on silti aika paljon opittavaa tästä matsista. Ehkä tärkeimmät oppimisen paikat on just siinä, että aina se peli ei lähde kulkeen. Mutta silloin pitää pystyä huomaamaan ne, että mitä pitäisi korjata ja sitten kärsivällisesti lähteä tekemään niitä. Nyt oli niinku kyllä penkin päässäkin täystyä tänään, pitää jätkät luottavaisena omaan tekemiseen, kun oli aika kärsimätöntä meininkiä, kun ei homma lähtenyt kulkemaan. Eka jakso oli kyllä todella heikko meiltä. Onneksi selkeitä tasonnostoa ajoittain pystyttiin tokalla jaksolla tekemään ja se riitti tänään pisteisiin. Siellä, kiitoksia.